is giving my all and it pays off. Being a father that my daughter can be proud of. Opening letters, walking through the storms, carrying my faith. Gotta keep believing, share and relate to the man I am deep inside. A little man, I talk the talk. Tälläkin siis se nyt on... Joo, sen hinta se lasit varmaan on. Aina vittu mun puhelinkin on tuolla. Aina tosi hyvä tänne. No mullakin ihan oikein tove. Tänä valit jos lasit on oikein. Vittu. Käänny saatana tuolla saatana kaupoilla, niin ei näin hyviä sun ikinä. Vittu mä vedän tänään kaljaa. Minkä sä olet? Mä otin munia ja siihen seuraavalle sivulle. Tai se on tuolla. Se on applepuura. Mä voin vaan se hatsan. Niin, että mä ajattelin tuolla kärmiköissä, niin siitä tulee tosi iso pommi, siitä megatapuissa. Thank you.
I can feel it in the air. Smells like victory. Smells like victory, yeah. And I let it stick to me. All you haters ain't shit to me. Can you feel it in the air? Yeah. Soittanut sieltä. Ei soittanut. Mä oon siellä, että mä oon siellä reissussa. Mä oon siellä mukaan sen takia, kun mä oon siellä.